Yo, katso mun hauberiin, mulle naurettiin, mut ei naura kukaan enää. Salitreenit on toinen toista hauskempi. Matti Juhani kamat suonen, näytä miten se tehdään. Eka kerta salilla oli lihava aivan pihalla. Söin suklaata kunnes aloin Terminaattori ihalla. Halusin lihasta, tanko oli ilmassa. Hikeä ja verta, ei mikään ole ilmasta. Myrkyt maksaa tuhansia, mä niihin rahat tuhla. Sinne tarvii muuta, penkki tulos laittaa turvat kiinni. Kaman puolesta rummutan, treeni saada tuntumaan. Ei oo aikanaisen saati käydä runkulla. Rakkaudesta sali on tehnyt tästä elämäni. Menetin mä emäntäni, sanoi sängyssä, että haukkaa vedä välin. Loppupeleissä meni loistavasti, lähin salille ja mä näin eka kerta Roinatanin. Anna treeni muuttuu lihaksiksi. Keho kasvaa ja kasvaa ja kasvaa, niinku Arnoldi Kolde siksi. Ei oo tullut vielä mitään vastaavaa vastaan. Treeni, piikki ja lepoa, ei puolivaloilla, vaan täydellä teholla. Matti Juhani ja Roinatan, uskalla kokeilla, se tekee susta voimakkaan. Mä vedin testo niinku mato fucking hörhö. Mä tahdon olla ihan vitun iso mörkö. Mä flippasin kun pissen kippasin ja kaman saanti oli helppo niinku veisi lapselta tikkarin. Sit mä dikkasin ja akat kuolasin. Ne katto mun haukka ja huulihansa kiimasesti nuolasi. Hakkan jonkun aivan sama kuhan 150 kilo penassa ei puhutella painavana. Laseran termin, Roinatan koomat mä voimakkain oon ja toisaalta ootan, että joku tulee haastaa, jotta pääsen paiskaamaan sut tontti, jossa itket ja pyörit ennen kuin joudut sairaalaan. Mä pidin taukoa kamas, mut se ei kannata. Taukoomatta kasvahava ja lohke kammalta. Matti ja Roinatan, kamasta nauttien, piikki suoraan hanuriin, tissi sekä hauikseen. Anna treeni muuttuu lihaksiksi. Keho kasvaa ja kasvaa ja kasvaa, niinku Arnoldi Kolde siksi. Ei oo tullut vielä mitään vastaavaa vastaan. Treeni, piikki ja lepoa, ei puolivaloilla, vaan täydellä teholla. Matti Juhani ja Roinatan, uskalla kokeilla, se tekee susta voimakkaan. Syön aamupalalla rautaa ja iltapäivällä pasko jopa metrin kettinkin. Päivällinen 3 kiloa nautaa, jonka jälkeen lähden salille, hiljentyy mun retriitti. Mitkään nyssälät tai mentulat ei tule komentaa mua ku pentua. Revin raasta ja ryin, mun tarkoitus ei oo todellakaan kaventua. Anabolisi ränni ja tavoitteista yli. Nosta sitä rautaa, ai et sä jaksa. Nosta sitä rautaa tai mä hakkaan sut paskaks. Jos ei nouse vieläkään, anna mulle rahaa. Saat semmoista kamaa, et alkaa lihas kasvaa ja rasva palaa. Kammot pikit vetää puoleensa naisia, niinku takiaisia ja suurin ongelma kaikista. Kainalossa roikkuu aina ämmä taikka pari. Ainoa paikka mihin pääsen naisiin karkuun on sali.